Moikka sulle! Tervetuloa mun maailmaani ja on ilo nähdä sut täällä. Tietää, että sä olet täällä. Ihan mahtavaa, että sä oot löytänyt tänne ja mä toivon, että tämä kohtalo voisi olla jotain hyvää. Se mitä se hyvä voi olla. Se on jotain semmoista, johon meillä kaikilla, myös sinulla, on mahdollisuus. Ja sen takia mä haluan tehdä tämän videoblogin juuri sinulle. Tää on mahdollisuus. Liity seuraani, nauti, tervetuloa. Minä olen Werner. Mulla on tuossa yläkulmassa joitakin linkkejä. Blogiin, Instagramiin, Twitteriin. Käy tsekkaamassa ne ja liity seuraan ja keskustele. Liity seuraan ja klikkaa tilaa.